lukemattoman kaunista. Satumaista. Kuin satua, mutta silti totta. Mikä? Moottorit aina välillä ilmoittavat itsestään. Savua! Ja tulta! Se on bokserimoottoreille hyvin tyypillistä. Oletko varma? Se ei ole vika. Se on ominaisuus. Maa! Maa, se lähestyy! Pysy rauhallisena. Vältä joukkohysteriaa. Minä suojelen sinua kyllä. Ja poikki kiitos. Jos sinä olet kotisohvan Tarantino tai Uma Thurman ja olet tekemässä tai tehnyt sketsejä tai vaikkapa lyhyt elokuvia, niin nyt on aivan loistava tilaisuus saada ne kaikkien nähtäville. Ja olet sitten käynyt alan kouluja tai et, niin tartu toimeen. Kaiva kännykamera, järkkäri tai järeämpi kalusto esille ja anna mennä. Ja jos valmiita juttuja löytyy pöytälaatikosta, niin voit lähettää nekin meille. Alfa-kanava aloittaa syyskuussa uuden ohjelman, joka on täynnä elokuvan taikaa. Katsojilta katsojille. Tarkempia tietoja ohjelmasta saat seuraamalla kanavaa tai vierailemalla ohjelman nettisivuilla www.kamerakaul.fi. Ja nyt Taavi, nainen puikkoihin.